päivän vietto on yhdistelmä italialaista legendaa ja pohjoismaista kansanperinnettä. On ehkä paikallaan selvittää hieman käsitteitä ja antaa joitakin taustatietoja tapahtumista, joiden seurauksena Lucian päivä on luonut sen kauniin perinteen, joka ikään kuin virittää meidät itse joulun odotukseen ja tunnelmaan. Meille tämä tapa on tullut Ruotsista. Lucia oli sisilialainen neito, josta oli tullut kristitty. Uskonsa takia hän kärsi marttyyrikuoleman 300-luvun alussa, eräiden tietojen mukaan joulukuun 13. päivänä vuonna 304. Varsinkin Italiassa häntä palvottiin sokeiden ja silmäsairaiden puolesta rukoilijana. Suomeenkin ensimmäisessä pyhimyskalenterissa, joka ilmestyi vuonna 488, on joulukuun 13. päivän kohdalla Lucia. Lucia on latinalainen nimi ja merkitsee ennen nykyisen kalenterin voimaantuloa vuonna 1753 talvipäivän seisaus sattui joulukuun 13. päiväksi, jolloin päivä oli lyhyt ja yö pisi. Silloin pahat voimat olivat liikkeellä. On selvää, että Luciasta valonkanteesta keheytyi pimeyden vastavoima. Kuninkaallinen koulujärjestys vuodelta 1724 määräsi, että syyslukukausi päättyi joulukuun 13. päivänä. Vaikka tämä määräys lakkasi olemasta voimassa runsaat 100 vuotta myöhemmin, vuonna 1803 koulujen joulujuhlaa kutsuttiin vielä vuosisanalla Lucia-festiksi. Suomen Lucia-neitoa ei ole milloinkaan valastettu mainoskampanjoiden myyntivaltiksi. Lucian tulee osata laulaa, hänellä pitää olla hyvä luonteva käytös, hänen tulee osata keskustella ja seurustella lasten, vanhusten, vammaisten, sairaiden ja yksinäisten kanssa. Lucian pitää yksinkertaisesti ja pelkällä olemuksellaan luoda hyvää mieltä kaikkien niiden luoda, joita hän kautta tervehtimässä. Ennen joulua Lucia vierailee kymmenissä leikkikouluissa, vanhainkodeissa, sairaaloissa ja hoitolaitoksissa ja myös omissa kodeissaan asuvien vanhusten luona. Seuraamme hänen kulkuaan ja kuuntelemme hänen kaunista lauluaan. Lucia vetoaa sydämiimme ja tahtoomme auttaa kovaonnisia lähimmäisiämme. Korviimme jää soimaan Lucian perinteinen laulu. Lucia firar en rättvislängd och markerar tillsammans med adventsinledningen på julfirandet. Det förekommer 2 huvudstolika traditioner av att fira Lucia-dagen. En har sin grund i Sverige, en annan i Sicilien. Lucia är en av de 2 högtider i de skandinaviska protestantiska länderna som kan kopplas till en helgon. Santa Lucia, systerhelgonet från Syrakusa och som dog på 300-talet. Under 1900-talet har Lucia-firandet spritts till andra områden och delar av världen såsom finlandssvenska områden i Finland, delvis i Danmark och Norge som var svensättare i USA. På Sicilien, där helgonet Santa Lucia föddes, firas en Lucia-tradition där barnen lämnar över mat till helgonet samt till en flygande åsna som hjälper Lucia att ge presenter. Om barnen råkar sig ännu kommer hon enskilt segnen att kasta aska i deras ögon så att det blir tillfälligt